Yksi kolmesta keskiluvusta on keskiarvo. Keskiarvo kertoo lukujen keskimääräisen arvon. Sinä voit laskea esimerkiksi todistuksen keskiarvon, ihmisten keskipituuden tai keskilämpötilan. Keskiarvoa merkitään kirjaimella X, jonka yläpuolella on viiva. Laske ensin luvut yhteen, eli lukujen summa. Laske sitten lukujen lukumäärä, eli kuinka monta kappaletta lukuja on. Sen jälkeen laske jakolasku, lukujen summa jaettuna lukujen lukumäärä. Minkä keskiarvon sinä näet kuvassa? Auton kojelaudasta näet, että auto kuluttaa bensaa keskimäärin 6,9 litraa 100 kilometrin matkalla. 6,9 litraa on keskiarvo. Esimerkki. Laske keskilämpötila. Taulussa on erään viikon lämpötilat. Keskilämpötila tarkoittaa lämpötilojen keskiarvoa. Keskiarvo lasketaan lukujen summa jaettuna lukujen lukumäärällä. Nyt luvut ovat taulukossa olevia lämpötiloja. Niitä on yhteensä 7 kappaletta. Summaksi tulee 28. 28 jaetaan 7:llä. Se on 4. Keskilämpötila on 4 celsiusastetta.